Reilun 10 000 asukkaan Sotkamo on todellinen pesäpallopitäjä. Paikallinen jymy on enemmän kuin hyvin esillä kunnan katukuvassa. Aivan keskustan tuntumassa, hiukan hiekkarantojen äärellä sijaitseva pesäpallostadion on vaikuttava näky. Vuoden 1993 finaaleissa syntynyt sarjaotteluiden katsojaennätys 6374 katsojaa kertoo stadionin koosta kaiken. Ylimmältä penkkiriviltä on kenttätapahtumien lisäksi oivat näkymät yli Sapsojärven. Aikuisten arvootteluita tällä Suomen ainoalla violetinvärisellä tekonurmella on pelattu 4. 5. kerta on luvassa heinäkuussa 2012. Suomen mestaruutta tässä pesishullussa kainuulaiskunnassa on juhlittu peräti 14 kertaa. Viimeisin mestaruus on vuodelta 2011.